tänäänkin toimia. Siis viime videossa oli aika huono ääni, joten nyt tämän pitäisi vähän toimia. Sori, mulla on säistä. Joten juu. Eli nyt ois aiheena niinku etsiä nappia. Eli se nimetään Find the Button. Tää oli ainakin aika helppo. Seuraava. Itseköhän se jotenkin näihin mökkeihin. Täällä on. Okei, täällä on kivirökelmä ja aarrearkku. Olisiko se aarrearkku? Ei. Toihan nyt on vähän isompi maisema. Oliko kiven takana muuten? Ei. Hei, tossa. Nappi löydetty. Nyt voisi olla mökin takana. Ei. Tää on jo oikeasti vaikeampi. Tässä... se onkin kaivossa. Hypätkö kaivoon? Tää on luultavasti aika paljon vaikeampi, koska täällä on tämmösiä taloja. Löysin tän kanssa saman aikaan. Okei. Seuraavassa videossa, jonka mä kuvaan Robloxiin, niin mä voin sanoa, että mä sanon kaikille, että mä kysyn kaikilta, haluuks joku mukaan videolle. Ja haluuks joku sanoa moi YouTubelle. Mutta tänään ei ehkä semmoista. Liittyisiköhän se jotenkin näihin tyyppeihin? Sillan alla ei. Oisko täällä? Ei. Entäs täällä? Ei. Mitä? Tää on jo vaikea. Jos te tiedätte vastauksen, missä tää nappi on, niin tai pongatte sen mun näytöltä, niin mieluusti voitte kertoa kommenteissa, missä kohtaa. Mua vähän kiinnostais. Mä en ihan vielä kyllä... tuohon tarvittiinkin joku joinaus. En todellakaan. Mitä? Oisko toi äijä, tai kuka onkaan, niin oisko tuolla mitään hajoa? Ei nähtävästi, koska ei se mitään ainakaan kerro. Oisko niissä mitään? Ei. Hetkonen. Et voi sanoa, että se olisi jossain todella lähettyvillä. Se oli oikeesti näinkin lähellä. Ei. Jos tässä... Oisko täällä muuten? Ei. Miksi täällä pitää olla joku avaruusmappi? Oh my god. On välillä helpossa paikassa ja välillä todella vaikeissa. Mihin Star Warsiin mä oon tullut? Okei. Tää tulee olemaan vähän pidempi, mutta... Jos nyt on 30, niin mä saatan tehdä 2 erää tai sitten 1 erällä kaikki. Katsotaan sitä kohta. Mun pitää vähän katella. Mistä se voisi olla? Ei, se ei voi olla missään lähellä. Jos se on... Näettekö se nyt? Nappeja. Välillä ne on piilottanut eri värisiksi, mutta en nyt uskoisi. Koska aina on ollut punainen nappi. Missä? Onko se tuo auringossa?
Ei. Ei ole auringossa. Mitä? Nyt on muuten vaikeassa paikassa. Ei ole planeetallakaan. Tää on vaikea. Jos mun ääni ei kuulu vieläkään hyvin, niin mä lupaan, että mä yritän vähän kovemmin puhua, mutta nyt on aika lailla, kun mä kuvaan tätä, niin kello on niin puolet päivässä suunnilleen. En nyt kerro tarkkaan, mutta missä se nappi on? Ei se voinut olla. Onko se tossa? Ei. On! Sanokaa, jos te haluatte vähän isompia videoita. Mutta tää alkas ehkä ole nyt tässä. Tai no, ja en mä enää löydä yhtäkään nappia. Siis, tai no, ehkä mä vähän pidemmän. Koska joskus tekee tunnin videoita, mutta mä en nyt tee. Ehkä maksimi olisi 10 minuuttia. Jotta olisi teille ihan tylsää, niin mä hypätään siihen, kun mä löydän tän. No, nähdään sitten. Mä en nyt löytänyt nappia. Joten tähän alkaisi ehkä ole tässä. Kuitenkin käykää ihmeessä testaamassa tätä peliä. Tämän pelin nimi on odottakaa, mä en halua, että näette mun kavereita. Robloxista tän näköinen peli. Find the button. Kaikki alkaa isolla. No kuitenkin se olisi sitten moikka!